Ei vitsit. Mun ei pistä Milanon aamuruuat. Ne on pakko mennä pistää nyt. On vielä pimeätä. Pakko käydä nopea pistää valot päällä. No niin. Mennään äkkiä pistää Milanon ruuat. Mikä on tämä? Minun koskaan ottaisi, kun mä oon pistänyt Milanon ruuat. Himskatti. Noin. Nyt mä oon pistänyt Milanon ruuat. Mikä on tämä? Se on niinku melkein 2 kertaa minä. Jopa silmää katsotaan. No ei ihana. Melkein. Mun pitää nyt avata tämä. Häh? Mitä ihmettä? Mitä ihmettä just tapahtuu? Mä en oo missään lähelläkään kotia. Mitä? Lukuosakunnassa on 13.11.2024. Se on 13 päivän päästä. Mitä tuolla takamuka on? Siellä on vain joku boksi. Otan tuolta raosta. Mitä? Ihmettä. Siellä on joutavaraa. Ehkä se sanakin on lukossa, kunnes 13 päivä, koska se ei ole vielä valmis. Okei. Miten? Muuten pääsen pois. Tää jatkuu pikkasen eteenpäin. Tähänkö tää sit loppuu? Ainakin tähän mennessä se loppuu tähän vaan. Mä haluan kyllä nyt takaisin kotiin. Tää on outo paikka. Hei, mikä tääkin on? Aika korkea. Tää on keinutuoli. Apua. Miksi ykkönen se tiputti mut? No. Mä hakeitteleni vähän toin evästä. Ja sinut on tutkia paremmin. Okei, eli ainakin mä nyt tiedän, että kun sä avaat ton oven ja kävelet sisään, niin sä pääset pois. Mun nyt vähän kiinnostaa, mitä täällä muualla on. Hiekkaa. Täällä on tää joku juttu. Ja sitten vaan tyhjää tilaa. Ehkä sinne tulee vielä jotakin. Ehkä sinnekin tulee vielä joku lukitusnäyttöjuttu. Tai mikä nyt lukitusnäyttö? Siis lukkojuttu. Mut nyt mä oon ollut täällä niin monta tuntia, että pitää lähteä kotiin. Okei, let's go takaisin kotiin. Eli kun se siis avaat tän oven täältä ja menet sinne, niin
Ja suljet sen ja sitten hän teleporttaa takaisin. Okei, kiva tietää. Nyt pitää mennä nukkumaan. Huomenna kuitenkin kouluaamu.